silakka on parhaimmillaan. Ja tämmöisen perkaaminen on pyhää häväistystä, sillä sisälmyksethän ne on kaikkein herkullisimmat. Siellä on maksat ja munuaiset ja sappi antaa sen semmoisen pikantin, vähän niin kuin pippurin mausteen sille. Se on yleensä musta kannattaa suositella, että syö pää edellä, sillä jos syö pyrstö edellä, niin se voi mennä linkkuun tuossa. Pää edellähän kalasäsket ja kaikki on kalan syönyt. Ehkä kalasäski kuljettaa pää edellä. Huonoin osa silakassa ja kalassa on tämä mauttomin tämä selkä. File ja herkullisemmat on tietysti juuri pää ja sisukset ja pyrstöt ja evien tyvet, niin kuin muissakin kaloissa. Ja ruodothan ei tunnu missään tämän kokoisessa kalassa. Onko siinä suolaa kumminkin? No nyt mä pistin suolaa, mutta kyllähän ne. Sain mä tuolla verkosta ensin pari kappaletta. Sellaisinaan. Niin, se oli kyllä riipimässä ja elävää silakkaa suuhun. Niin. Joo, kyllä ne sisälmykset on sen verran maukkaat, että muutenhan kala on suhteellisen mieto, noin raakana suoraan tai elävänä syötynä. Suola tekee kyllä hyvää.